Moi, mä oon Thomas. Tänään me rakennetaan mappeja. Mutta tää on siis tää notine harjoittelumapit pois täältä. Niin, katso. Tää. Vaikka mun uimappi rakentelemaan. Elikkä tavoitan näitä gemmejä. Ai gemmejä! Nyt ei gemmimuureja. Toi mitä te tarvitte tämmösiä, jos te pelaatte tätä. Voitte varmaan tarvi. Emme tarvi. Sori. Mä en muistanut, että meillä oli video käynnissä, joten... No on tossa, joten... Tommonen ei tarvi. Tommonen vaikka... Mä otan punaiselle tiimille saman. Että tässä on, tässä, tänään tulee varmaan aika paljon videoita, tulee yhtä imeytua, jollakin tulee kai video, ja tulee osa kolmannen siitä Spookihuntista, ja tein sen jo, mutta se tulee vasta illalla. Sitten mitä mä laitan tähän. Sama juttu. No laitan ehkä tänne vähän näitä. Okei. Laitan tonne. Ei kiinnosta. Tonne laitan siihen ja... Kiinnosta. Mutta ihan tämä juttu on outo. Outon tulla. Ei siihen. Oh,
Ja se oli, että tuossa meidän puolella ei ole mitään. Ne viime videon mapit mä poistin, koska ne oli testimappeja. Ehkä tuon tohon meni puskat, jossa voi kämppiä vaikka gemeen kaa, joten sori, mun pitää poistaa ne, koska semmoinen, että ei tarvi. Ei tapahdu siihen. Ei. Jotenkin jotakin. Tuo meidän kämppi. Okei, tuommoinen mini. Missä voi kämpätä myös. Okei. Tässä voi kämpätä sivulla jo. Tämä on tosi hyvä idea, että tässä voi kämpiä. Koska tämä vastusta, että ei pääse. Mä niin haluaisin pelata tätä mun mappia, että ei edes voi varmaan pelata näitä mappeja. Että kekametisyys näistä tästä voi pelata mappeja. Jos tässä videossa ei ole kommentit päällä, niin menkää katsoa ne muista videoista. Ei kaikissa ole, mutta ei kaikissa pelivideoissakaan ole. Joten tuonne meni sieniä. Ja nyt on tänne punaisten joukkueelle tonne sieniä vähän. Ja tää näyttää hyvältä tää mappi. Tonne tarvii laittaa näitä sieniä. Ja minisieniä. No, tää on siis suori. Yksi minisieni lähti. Tää on hyvä mappi. Näin poistaa sitä. Tuo uimappiin pääsee. Vaan uusi. Mutta etten tehdä tuommoista. Oli. Moi. Laitetaan vaikka moi. Mennään moi mappiin rakentelee. Selkkausta. Rakentelen muita. Jos täällä on pelkkää niinku puskaa tuossa. Tuossa pavinilla on puskaa, joten 9-10 eli 10 syntyy tänne. 10-10. Boksei voi laittaa tänne ja tähän. Eri paikkoihinkin. Se oli tonne ei kuunnella, että laitetaan tähän mini. Vähän noita. Neljä. Just täällä botteja. Täältä löytyy bokseja, että jos täällä on lähellä bottia. Botin syntymää on paljon bokseja. Mä tolaan tämmönen minijätti. Wow, mä laitan tännekin paljon bokseja. Okei. Ja tänne stormin luokse laitan parit bokseja tohon, et mä laitan rikkoa ja sitten ilmaata, että ei pääse pois tottakai, että jos ei rikkoa noita bokseja. Sit saa myös power cubeja. Jos me lähtee täältä, joten tuommoinen, tuommoinen portti on kuitenkin täällä tein. Ja se on sitten aika paljon bokseja, joten älkää sitä ihmetä, kun laitetaan tänne purkoa niitä. Saadaan näiden 20, että olisi kiva, että tätä voisi pelaa. Nyt mulla on käytetty, mutta jos mä saisin nyt. Mä haluaisin pelata tätä, mutta että
että noiden vanhempukset ja kaiket muita, että kuinka voisi pelaa, että... Vuoden 90 tuolla ihan yksi. Et boksei menee. Suuriin aika monet tuohon, että... Että... Hän menee aitaa, tilalle aitaa. Täällä on vielä bokseja. Meidän pitää katsoa joka paikassa, missä on bokseja ja missä ei. Täältä saisi 1000 boksia. Tämmöteen mä haluaisin, että... Mulla olisi tummeran verran powerkillia, kun tässä on bokseja. Siinä olipa kaikki boksit. Tänne pitää päästä. Tyhjennä. Tollenna. Tää muimappi pitää poistaa. Otetaan tää jalokivikauppausmappi. Voiko sitä pelata? Ja siis mä haluan mennä pelaamaan. Tallentaminen tarkoittaa varmaan sitä, että sitä voi pelaa ja nyt mä haluaisin pelata totta kai näitä mappeja, mutta kun... Sitten kai vaan... Se tarkoittaa, että voi pelaa, että... Te voi tallentaa, kun sinä on niin kuin... Mitä se voi pelata? Tätä jotenkin voi tallentaa jotenkin.
Mitä mä? Sinulta. Mä haluaisin, että me pelataan roundin tässä nyt, kun meidän vuotaispaikka on vähän, että ei voi. Tartta on tallennettu. Pedals to the metal! Pistä lämmön. Ei joo, kivi kautta. Oi mitä? Häh? Sulla on jo. Ei voi pelaa. Tänne ne playerit spavnit. Toinen punaisten on tossa. Sitten tää tuttu vähän jännittää. Tää nyt on tuttu vähän jännittää paikkaa, kun tää on uutta jotenkin tosta pelillisestä. Okei. Näitä. Sinä ihmeen gemiytyt. Miten sen pitää? Mitä on nää gemiytyt? Sorry. Mä haluan lopettaa nyt tätä videoa, että